Päällisruuaksi tehdään kaljavelliä, eli luvialaisittain kalivelli. Ennen vanhaan sitä tehtiin ylikäyneestä kaljasta tai oluestakin. Oikein hapanta kaljaa jouduttiin laimentamaan vedellä. Sitten nykyaikaan, kun tämmöistä vanha kaljaa ei paljon juuri olekaan, päinvastoin kun ostetaan pulloissa, niin se laimentuu. Ja silloin se voi olla vähän mautonta sitten jo, niin sitten sitä voi terästää pikkusen etikalla. Tämä on kyllä vanha konstikin ihan, että jos tuu pantu vettä vähän liikkaa, niin sitten niin etikka, niin siitä tulee sitä happoa siihen. Kaljavellin suurus on samanlainen kuin soossinkin. Se tehdään maidosta ja vehnäjauhosta. Valmis suurus kaadetaan kiehuvaan kaljaan. Myös kalivellin kanssa on varottava horottumista. Suurusta lisätään sen mukaan, kuinka paksua kaljavellista haluaa saada. Mä itse teen tää mielellään semmoiseksi vahvaksi, vähän niin kuin kiisseliksi. Tarjon kermavahdon ja pahdettujen leipäkuutioiden kanssa. Se on aikamoista herkkuu. Mun mieheni inhosi tätä kaljavelliä alkuussa. Mutta sitten kun mä rupesin tekemään siitä niin hyvä, kun mä ikinä osasin ottaa lainkaan huomioon, että mitä siihen kuuluisi laittaa, niin nykyään hän tykkää siitä ihan niin kuin monesta muustakin. No nyt sitten tämä maustaminen, tämä ei tässä vaiheessa maistu paljon miltään. Toi kaljakin, vaikka tähän ei nyt pantu lainkaan vettä, mutta kun tippa maitoa, niin toi kalja ei ollut kovin hapanta. Sokeri on ainakin se ykkösmauste. Selvä. Ja minkä kanssa tätä tarjotaan, niin yksi on sitten se voileivän kanssa tai voikakon kanssa. Mutta niin mun lapsuudessa niin äiti tarjosi tätä leipäkuutioiden kanssa, tai kakkokuutioit nekin oli, siis ei hapanleipä.